Elikkä oikein hyvää päivää kaikille, se on Mr. Meemi täällä taas. Ja meillä oli epäonnen tiistai, niin kun oltiin viime pelissä tulipalossa, niin viime videossa, niin tänään me yritetään päästä kotiin. Turon kyytiin meneminen, se on niin vanha juttu. Laitetaanko sitä pullon jaloveteen? Otetaan oikein kunnolla viinaa. Noin. Tilataan 10 shottia. Ois pitänyt ostaa se viinapullo. Elämän risaa. Mutta ei tullut. No niin, nyt aletaan juomaan. Kesä oli kuin kuuma lehmän henkäys. Kyllä se on noin nuoreksi mieheksi ihan miehen otteet tuohon kaljajuontiin. Ranta liian pieni on siinäkin, mutta pohja. Kyllä se Hei, en ole jäljellä sammu vielä. Vodka paukku. Silti tultiin Turon kyytiin. Turo kysyy, onko mä ottanut vittu Turo. Mä vittu oon sun kyydissä, koska mä vedin kännit. Ja nyt mä poltan darrat vaikka. Pitää hakea kylältä pullollinen six-pack viino. Ja kun pääsen sinne asti. Kiitos Turo. Herkka, mulla täällä vaan. No moikka. Ihan semmoista soitaa, että oisko sulla... En tuo. Miksi täällä on vittu kaikki valot päällä? Ei oo enää. No niin, haetaan se traktori. Ei kun mennään nyt sinne Lopelle uudestaan. Oli pakko tehdä U-käännös, kun löytyi. Löytyi jotain mielenkiintoista. Kaljalaatikko löytyi tuolta. Varmaan Turo tiputtanut, mutta... Tuosta saa hyvän kansikuva. Tosiaan tässä ollaan nyt menossa sinne Lopelle, niin oikaistaan vähän tästä yläradalta. Niin saa vikkasen nopeammin matkan kulumaan. Nyt aletaan olemaan lähellä sitä kolaripaikkaa, pitää vaan etsiä auto jostakin. Siellähän se on. Jätetään se auto tähän, no tuo puhelin kyllä nyt perisee. Jätetään se traktori tähän, mutta koska ei haluta olla pelissäkään ympäristöystävällisiä, niin jätetään auto päälle.
Pitäisi savuttamaan tähän parkkiin. No niin. Pistetään traktori tuohon. Tuohon noin ja tärkein asia tehdään nyt. Tääkin kelpaa. Tääkin kelpaa. Mut lähinnä vaan poutunut. Lähinnä tässä vaan nyt mietin, että mietin kaikenlaista. Voitaisko täyttää jerrykannu ja alkaa pitää niitä aina mukana. Se voisi olla nyt tän päivän projekti. On tää kyllä chilliä. 90 mailia tunnissa tämmöisellä maalaismaisemalla. No, itse en kyllä tykkää siitä, mutta niin kuin oikeassa elämässä, mutta tässä pelissä tää on jotenkin hauskaa. Mä unohdin sen kaljalaatikon muuten sinne traktoriin. Ja mä käyn muutenkin kohta kylällä kaupassa, niin kyllä sitten kerkiää. Tää auto vaan sammuu. No, ei muuta kuin uudelleen käyntiin. No niin, jatketaan matkaa. Matkaa. Matkaa kohti. Omaa kotia. Se junarata yli katsomatta tietenkin. Totta kai. Tämä on ihan turhaa katsoa. No niin, nyt ollaan kotona, mutta mitä vittua? Vastataan tuohon puhelimeen. Mene säkin kotiin. Tää kämppä paloi viime jaksossa, niin tää on korjattu, mutta ei täällä oo mitään. Hetkinen. Autotallissa on vielä osat. Mutta otetaan tosta kanisterikantoa ja käydään hakemaan se toinenkin kanisteri. Nää on vielä ihan syömäkelpoisia. Nice. Vittu nice. Nice. Oikeesti nice. Et nää on vielä syömäkelpoisia. Mä vituttaa tää saatana. Kärpästen ääni, niin käydään suihkussa. Mutta laitetaan tää paholainen pois päältä. Sytytti viime kerralla tulipalota. Ei toista kertaa tehdä sitä. Nää vittu kaikki meni pilalle tässä. Yhdessä sekunnissa. Ihan sama. Ihan sama. En mä jaksa noita nyt siivota, niin poltetaan koko talo, niin voi sitten siivotaan tää.
Tavallaan vittu tää logiikka on kyllä niin hyvä taas. No. Ei kai siinä. Mennään nyt hakemaan se bensakanisteri. No niin. Paljon onko täällä vähän kiisseliä? Onhan täällä, niin kaadetaan ne tohon Volvoon niin sanotusti. Niin. Saman tien. Noin. Junarata kattoo. Täällä on ylitie senkin. No niin, nyt ollaan isolla tiellä. Eiköhän sitä kohta olla tuolla kaupungilla tankilla. Pitää ostaa kaljaa ja viinaakin. Mitä vittu, tää peli alkoi vaan lagailla. Tää on siis ihan saatamassa. Voi vittu. No. Pitää mennä oottamaan bussia, että pääsee tonne traktorin luo. Voi hemmetti. Tämähän meni taas hyvin. Joo. Meni taas niin loistavasti tää. Voi vittu. Joo. Tää oli tässä tää jakso. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moi.